Lahdella olijat, huudelkaapas sieltä kannustushuutoja omalle ylioppilaskunnallenne. Ja näin Rainekin sieltä laittaa vähän pidempää vetoa ja lähestyy myös Vartta Rudolfia. Ville on käännöksensä tehnyt ja lähtee takaisinpäin tänne kohti laituria. Ottaa siinä yläviitoset siinä ohittaessa ja nyt sitten Rainalla on tiukka paikka ottaa pientä sitten loppukirjaa ennen kuin ollaan täällä maalissa. Pieniä suuntavaikeuksia näyttää olevan molemmilla pojilla tuossa sivutuulessa ja nämä kumiveneet näyttävät nyt vähän menevän sivusuuntaan enemmän kuin eteenpäin, mutta ei se haittaa. Ville Valkonen Tyyn Edarin puheenjohtaja näyttää yllättävän selkeässä johdossa olevan yhä edelleenkin ja sieltä sitten hallituksen puheenjohtaja Åbo Akademin studentkohdissa Raini Katajamäki yrittää kovasti ja laittaa sen peliin mitä pystyy. Muistakaa kannustaa omaa joukkuettanne ja 5 metriä on enää Ville Valkosella matkaa maaliin ja sen jälkeen sitten voittaja on selvillä. Näin Ville Valkonen Tyyn Edarin puheenjohtaja otti tästä kamppailuparista selvän voiton. Kannustus saa kuitenkin Raini Katajamäki loppuun asti. Nyt näyttää huomaten tulevan Raine tämän loppumatkan, eli vähän kääntää tuota suuntaan ja huopaa takaisin tänne toiseen laitaan. Hieno skapa molemmilta ja nyt pitäisi vielä päästä laituriin asti takaisin, eli se taitaa olla se vähän haastava.